Vitun nääkäri. Vitun nääkäri, tulkaa tänne. Vittu mä tapan teet. Vitun nääkäri kuolee, saatana. Vitun nääkäri, vittu kun tulet mua. Voi vittu. Vitun grineidi, saatana. Vittuuko räädät siinä? Vittu. Adrian pelaa. Vittu Riku jää mukaan. Tuo! Vitun nääkäri! Kyllä. Mitä vittu mahtaako nelosta? Onneksi mä en normaalisti näkemistä. Onneksi et. Vitun nääkäri. Vittu Kaljaa, Silvio. Vittu se on mun! Sulla on kod 4. No niin. Vittu! Saatana perkele näitä naisten kanssa. Hei, Joo, vittu anna se mulle. Kummin kohta mennä. Vitun nääkäri! Alkaa! Mene sinä helvetti, mä hankkaan. Anteeksi, läppä oli helvetti. Anteeksi. Tää on kod 4. tuo Ville. Moi Paula. Kato kuka on laastelainen. Vittu nää nääkäri. Vittu. Vitun nääkäri!